Sitten studiolle katsomaan, miten kaikki oikein sujui. Saamme myös kuulla ainutlaatuisen Unplugged-version hittibiisistä Hän mies. Siis Hän mies, Unplugged, vain NYT:ssä. Mennään Östermalmin studioon. Asuan kaikki nappulat. Herrat Keinonen ja Östermalmi, teitä on levy ilmestymässä. Mikä sen nimi on? Saat tasa yhden arvauksen. Arvaa. Oiskohan se artisti maksaa? Mistä tuo sen keksi? Nero jätkä. Ihme jätkä. Mikä on hittibiisi tällä levyllä? Tanssa. Hän mies. Tietenkin. Mä laulan sen. Se on mun sävellys. Hän mies. Eli siis akustisesti. Eli unfucked. Ja menee et väärin. Pakkeisari syö kaikilta pää. Veri silmä purskahtaa. Kuka jäljelle jää? Hän mies palastaa. Kolme. Hän mies on spiidi. Hän mies on spiidi. Keinonen! Älä innosti. Tää on unfucked. Minä olen sairaan. Oliko se vaikea tehdä tota levyä? En mä tiedä, kun ei mua ennen tehty. Mikä on vaikea, mikä on, ei? On se vaikea. Oikein siinä vaiheessa, kun mun sai hyvän ohjeen, että tiiäksä sanoo Ressu Redwood, karun näköinen jätkä. Se karu jätkä. Niin se sanoi mulle, että kun laulat, ota purkka pois suusta, niin saa paremmin selvää. Jää. Kyllä kiitti vinkistä, Ressu. Ressu on. Ressukka. Paljonko teillä meni gepardia tähän hommaan? 20. Koppo. Jee. Kuka maksaa? Sä sanoit jo. Östermalmin äiti. Keinosen äijä. Nyt lähdetään kiittää. No niin, hyvää matkaa, pojat. Hyvä haastattelu. Moi. Karun meistä lähdetään himoa. Karun soundi. Karun meininki. Nyt keikoille. Missä se kartta on? Ei meillä ole mitään karttaa. Ei voi. Mä kävin just paskalla. Missä Tampere on? En mä tiedä. Mennään tänne. Dodin-buumin jyllätessä nämä herrat ja muut kummelihahmot nähdään sitten tänä kesänä livenä festareilla ja klubeissa. Me nähdään livenä ensi perjantaina. Moi!